Tervetuloa Satakoon! Ette tulevat 9 kuukauden aikana minä koittatte tosiasiallisia. Siis vain minusta. Kyllä, sinusta. Sillä sinä olet ollut loser, joka on hakannut nää paskaa duunia. Ensimmäisen lopputunnen aina peruna. Tulitte nukkumaan siinä, tulitte rakastamaan sitä, tulitte nuolemaan sitä. Teillä koko elämäni ja toiminta, mitä koulussa tulee perustumaan pelkästään ja ainoastaan perunaan. Mä kuulen, että on sotilaskoulu. Sitten olet tullut ihan väärään paikkaan. Normaali peruna alkaisi olla 3 senttimetriä, kerrottuna pi-potenssi 13 jaettuna hypotenuusa, joka hilitetään asiakkaan yhtään mitenkään. Peruna on tosi hyvä, jos siinä on paljon suolaa. Kuten varmaan moni tiedätte ranskalaisista perunoista. Ranskalainen peruna on mitä paras. Nyt ruvetaan käsittelemään sodankäyntitekniikoita. Jee! Aseena on peruna.